Seuraavaan demonstraation tarvitsemme jännitemittarin, käämin, 2 virtajohdinta ja savomagneetin. Kytketään käämi jännitemittariin johtimien avulla kaaviokuvan mukaisesti. Heilautetaan magneettia käämin sisällä. Huomataan jännitteen muutos mittarin viisarin heilahtaessa ensin oikealle. Mitä tapahtui? Muuttuva magneettikenttä synnytti käämin päiden välille jännitteen. Ilmiötä kutsutaan sähkömagneettiseksi induktioksi. Magneettikentän muuttuminen indusoi eli synnyttää jännitteen käämin päiden välille. Jännite synnyttää sähkövirran suljettuun virtapiiriin. Kyseessä on sähkömagneettinen induktio.